Vai yhtä aikaa? Yhtä aikaa. Okei. Okay. Skudaa. Tilanne on siis seuraavanlainen. Hessu kutsui mut ja Hussin Jannin, että tuutteko tekee hänen kanssa vähän ruokaa. Ja lähetti mut sitten omin päin kauppaan ja sanoi, että ota mitä vaan, mitä niinku itse haluat. Saat vähän itse päättää, mitä meinataan tänään tehdä. Ja tosta voi ehkä joku osaakin jo päätellä, mitä tänään tehdään, mutta kohta selviää. Mä otan täältä hyviä juttuja. Tänään tehdään hyvää ruokaa. Guten Tag. Hei. Päästä tulee. Moi, kiva nähdä. Kiva tulla tänne meille. Moi. No niin, on kiva tulla. Ja me tuotiin sulle vähän tuliaisia. No, mä kävin kaupassa. Tässä on jännitetty, että mitä siellä voi olla. Tokihan me tunnetaan historiasta, niin mä vähän voin epäillä jotain, mutta silti mua jännittää, että jos te jekutatte nyt mua. Joo, me Janninkaan vähän sovittiin mitä ehkä, mihin suuntaan lähdetään niin kuin juonta kuljettaa ja saat itse tutkia, osaat ehkä arvata. Ai mä saan. Joo. Okei, mahtavaa. Okei. Mä annan niinku suuntaviivat sulle. Mä tiedän, että sä pystyt noista aikoon vaikka mitä, mutta ajattele myös meitä. Meillä on hirveä nälkä. Kaalia. Joo. Okei. No tää taipuu moneksi. Kaalilaatikko on hyvä. Okei. Romainen salaatti. No se on aina hyvä saada vähän väriä. Joo. Ja vihreitä pitää olla lautasella. Niin Joo. pitää. No eli Jannin valinnat noin. Niin yllätys. Mä tiedän, sä et hirveästi vedä. Okei, tomaattia. Kauniita tomaatteja, kypsiä. Hienoa. Pihvitomaatteja, tämmöistä termiä me käytetään ammattilaispiireissä. Onks edelleen näin? Okei. Ja sit, paisti jauhelihaa. Joo. Mahtavaa, että teillä on tällaista, koska muistaakseni viimeksi kun me ollaan kokkailtu yhdessä, me tehtiin niinku burgereita ja mä ajattelin, että oisit sä kumminkin jauheliha kannalla ja sitten kun mä ajattelin, että Janni varmaan täyttää tämän vihreän osaston meille, niin tää on itse asiassa hieno yhtälö. Kyllä me tästä saadaan niinku juttu. Mulla olisi sellainen ajatus, että jos teille käy, niin tää jauheliha on niinku hyvä juttu. Me kaikki syödään jauhelihaa, mutta me voitais välillä korvata sitä jauhelihaakin jollain muulla. Ja mä ehdottaisin, että jos me kokeiltaisiin tuommoista niinku kasviproteiiniperäistä juttua ja me mentäis tämmöiseen burgeripihvimaailmaan ja tehtäis tästä bursat. Mä tiedän, Tuke, että sä oot skeptinen. Mä uskon, että Janni antaa ammattinsa kautta mahdollisuuden erilaisille asioille. Mutta tää juttu on siinä se, että nämä on kehittynyt niin älyttömästi viimeisien vuosien aikana. Pystytäänkö me tehdä tämmönen switchi ja tästä kokeilla sitä burgeria? Tiedätkö, voidaanko vaihtaa vaikka toi ja jättää toi ja sitten jättää toi? Ai näin, mitäs näin? Tiedätkö, niin sanottu tuplaliha, mutta ei kumminkaan. Okei, Hese, mä rakastun sua, mä luotan suhun. Mä sanon vaan sen verran, että mulla on oikeesti hirveä nälkä. Okei. Et nyt ei oo niinku, mä en haluis riskeeraa. No mutta sittenhän sä syöt vaikka pieniä kiviä. Niin, no sekin on kyllä ihan totta. Mulla on ehdotus. No. Mennään tällä, mitä mä ehdotin. Ja saman tien kun sä oot maistanut, jos sä toteet, että ei tuu kauppoja 5 minuuttia, niin mä oon tehnyt sulle tästä sit toisen Okei, toi mä ostan kyllä joo. Toi voidaan. Mahtavaa, näin tehdään. Me voitaisiin aloittaa siitä, että te pääsette osallistumaan tähän hommaan. Millainen makumaailma teillä on? Sut mä tiedän hyvin, sä tykkäät aika vahvasta ja tulisesta. Janni ilmeisesti myös. Mutta tykkäät sä yleensä kun sä teet, tykkäät sä itse niin, kun sä teet ruokaa, niin teet sä niinku chilistä vahvaa vai teet sä vaan niinku semmoista mikä maistuu, mutta ei välttämättä ole polttavaa? Ei ehkä mitään hirveän polttavaa. Siis mähän on hirveän tylsä arkiruoanlaittaja, että siis mä syön vaikka 5 päivää samaa ruokaa, että mulla ei ole niin väliä miltä se maistuu, niin mulla on isot odotukset tästä. Jaetaan silleen hommat, että mä leikkaan tästä vähän kaalia, koosloota ja sitten pääsette maustamaan sen ja sitten laitetaan burgeripihvit tonne pannulle ja jutellaan siitä vähän lisää. Janni, sä vähän tuossa äsken jo sanoit, että sä oot niinku tylsä ruoanlaittaja. Mitä se tarkoittaa? Eli teet sä niinku aina ison määrän, sä teet jotain? Joo, siis sanotaan, että keittiö ei oo niin kuin arjessa mun lempipaikka, missä mä vietän aikaa. Okay. Sitten jos tehdään viikonloppuna vähän kivemmin jotain, niin sittenhän se on kiva semmoista yhteistä ajanvietettä niin kuin kumppanin kanssa. Mutta semmoinen niin kuin arkiruoka, niin mä haluan vaan, että se on mahdollisimman tehokasta, nopeata ja sitä riittää moneksi päiväksi, kun arki on kuitenkin kiireistä. Ehkä se on enemmän tullut siitä, että kun on perehtynyt ravitsemukseen, niin sit jotenkin se niin kuin enemmän arjessa vaan merkkaa se, että se ruoka on laadukasta.
Ja sitten oikeasti, kun se arki on tosi liikkuvaista ja hektistä, niin sitten sitä ruokaa on aina siellä jääkaapissa, ettei tule nälkäkiukku. Joo. Tai sitten, että kun sä tuut kotiin nälkäisenä, sittenhän mä vedän niinku vierasvarat sieltä näin naamariin. Okei. Se on ehkä enemmän se ajatusmaailma siinä. Mä syön enemmän silmillä kuin suulla. Tälleen mulle on sanottu. Ja se on ihan totta. Ja se on uskomaton määrä, mitä sä pystyt syömään. Mä oon muutaman kerran ollut sunkaan tilausravintolassa. Ja se kun lähtee se Tuken tilaus, niin se on niinku semmoinen, että se ei lopu. Sitten mä oon silleen, että siis mä voin tilata ihan itse myös itselleni. Ei, nää on kaikki mulle. Mut syöt sä loppuun sitten kumminkin? Voit sillä, että sä tykkäät paljon makuja, mutta sit sulla jääkin myös. Mulla kyllä jää usein, mutta Janni on nyt vaan nähnyt pari kertaa, kun mulla on ollut hirveä nälkä ja se on saanut väärän kuvan. Mutta yleensä, jos me friendien kanssa tilataan, niin friendit ihan tarkoituksella tilaa vähemmän, koska ne tietää, että mulla jää yli. Ai, et sulla jää yli? Joo. Okay. Mutta en mä halunnut tästä, kun kysyn nyt, että saanko mä kokata myös. No, kysytään. Tuki, osaat sä kokkaa? Mä tiedän, että sä oot ainakin halunnut aina ja sä oot myös kehittynyt varmasti siinä, mutta mikä on päivän tilanne? Kehittyminen on se oikea sana. Mä oon löytänyt itsestäni kyllä semmosen niin kuin kokkismiehen. Okay. Ja mä huomasin sen itse tässä yksi päivä, kun mä oon nyt siinä tilanteessa kokkaamisen kanssa, että mä voin vähän kokeilla ja katsoa mitä löytyy jääkaapista ja kokeilla juttuja ja niistä tulee yleensä hyviä. Esimerkiksi tein tämmöisen oman kanakastikkeen, missä oli creme fraiche ja muita juttuja. Niin. Joo. Hei, mä laitan kohta noin pihvit pannulle, että jos mä leikkasin vähän kaaliin, niin nyt oma fiiliksen mukaan. Tossa on savuchili-majoneesi, Oi mun lempi. kurkkumajoneesi, paprikamajoneesi. Eli ne on kaikki niinku miedompia. Ottakaa siitä omaa kippoonne, sekoittakaa vähän samalla kun jutellaan tossa. Ja sit mä otan tossa pari limeä vielä paloiksi, niin voitte puristaa sinne sekaan. Eli tärkeää on saada siihen vähän sitä happoa. Tästä tulee nyt se coleslaw. Joo, se on se coleslaw, eli vaan kaali ja niin sit sinne vedetään se majo, niin me saadaan sillä se soossi ja kosteus sinne. Sitten voitte vähän puristaa tosta niinku limaa. Tää on mun lempi. Mutta tää oli se kaikista tulisin. Joo, Mutta se ei ole supertulinen, mutta sä saat sillä siihen aika hyvän maun myös siihen. Tässä on pari samalla kun sekoittelette siinä, niin tässä on nyt paketista otettu tää pihvi. Se näyttääkin ihan pihviltä. Niin kuin se näyttää, että se olisi niinku lihaa, nautaa. Kyllä. Mä laitan ton vieden päälle, niin En mä oon vakuuttunut, mutta mä pelaan tässä nyt mukana, kun kamera käy. Nyt kun meillä on tässä kasvispihvissä jo itse niin rasvana kookosöljy, niin me ei välttämättä tarvita paistamiseen mitään. Meillä vaan pitää olla tosi kuuma toi pannu, niin että se sihahtaa siellä. Ja näissähän on se hyvä puoli, että näitten ei tarvi olla niin pitkään siellä kuin tavallisesti jauhelihapihvi, kun se lämpenee aika nopeasti. Ja mikä siinä on hyvä, niin se karamellisoituu, eli siihen tulee se paistopinta aika nopsaa kanssa. Niin se on hyvä. Ja sitten jos tuntuu siltä, niin vähän voi lisää vaikka oliiviöljyä siihen, jos haluaa sitä paistopintaa niin kuin enemmän. Mutta tosiaan nämä on täällä ollut hetken, niin kuin näette, niin ei mitään rasvoja pannulle ja silti niihin tulee tommonen kiva niin kuin pinta. Ja edelleen paistonkin jälkeen, kun katsotte, niin ne näyttää niin kuin jauhelihapihviltä, eikö niin? Se väri ei ole hävinnyt sieltä niin kuin mihinkään. Ja tuoksuu myös. Joo. Siellä on valmiiksi tietenkin, kun siellä on sitä soijaproteiinia, siellä on punajuurta, mutta siellä on myös sipulia ja mausteita. Et se on niinku se massassa on jo erilaisia makuja itsessään. Kun jauhelihahan on tietenkin, sun pitää sit se maustaa kokonaan. Tai niinku lihapulla taikina, niin sähän teet sen niinku, sit se maistuu jollekin muutenkin kuin vaan pinnat siitä. Ja siis toihan on ihan mieletön just nimenomaan tämmöisille laiskoille kokeille niin kuin minä oon. Et mun ei oikeasti tarvi mitään muuta kuin vähän taputella tuota muotoa ja heittää se pannulle. Et siellä on oikeasti just ne sipulit ja mausteet. Kyllä. Mä vielä hypetä ennen kuin oot Haippaan! Miten sitten tällä hetkellä, niin te olette aamussa yhdessä, eikö niin? Teillä on siellä omat jutut ja miten herääminen hei muuten? Onko sä aamuihminen? Oon, ihan ehdottomasti. Miten Tuke? Sä oot kanssa tehnyt kumminkin, monta vuotta sä oot ollut niinku lauteella? Pari vuotta niin. nyt. Mut joo, siis mä oon nyt viimeisen puolen vuoden aikana niin parantanut tapani. Ehkä kiitos hänenkin, hän on näyttänyt esimerkkiä. Niin, mä oon 10 pedis nykyään. Ennen vanhaa niin pelattiin kuitenkin pleikkariin vielä 12 jälkeen. Mut se alkoi uuvuttaa vähän. Mut nyt susta on tullut tommonen kokkaileva aikuinen. Joo, justiin se näin. Aikuinen kotimies. Juuri näin. Niin 10 pedissä ja sitten rokki soi aamulla. Loistavaa. Hei tää on maailman yksinkertaisinta hommaa. Ja tarvitaan aina tuohon alle myös jollain tavalla se maku. Kun mä tykkään, että se coleslaw tulee sit siihen päälle, niin vaikka sä oot tulisen kundi ja sitten sä oot tulisen daami, niin otetaan tää miedoin majo tähän pohjalle.
me ei myös käytetä ketsuppia tässä ollenkaan. Eli että saadaan vaan se niinku se... Mitä? Ootteko te ketsuppia? Mitään. Pitääkö olla ketsuppia? Ei tarvii olla. Haluatko kertoa, minkä kanssa syöt? No sä varmaan tiedätkin, joo. Se on ihan pöyristyttävää. Kerropas nyt itse tää juttu. Minkä kanssa Siis jos ruuassa on lihaa, niin siinä voi olla myös kedaa. Se on niin kuin näin yksinkertainen Mut kaava. jos sulla on Jos siinä on lihaa, sisäfile. siinä voi olla kedaa. Jos sulla on sisäfileppi. Pikkusen dippailet siellä. Mitä vikaa? Mitä väärää? Et sä sitä siihen päälle tietenkään struuttaa, mutta vähän käyt siellä dippailemassa. Come on. Mä tietyllä tavalla allekirjoitan ton, että erilaisia asioita pitää kokeilla ja dippailla erilaisia juttuja, mutta oon mä sen verran old fashion, että ehkä mä en kyllä lähtis ihan tolla tasolla viemään sitä, että mä niinku uskaltaisin sisäfilepihviä ja alkaa niinku ketsuppia. Oikeesti, jos Itse siinä on lihaa, asiassa- siinä voi olla kedaa. Painakaa teepaidat tosta. Se on näin. Onks näin? Näin se on. No sit me otetaan teidän koosloa, nyt puistetaan vaan Janni eka. Eiks niin? Otetaan täältä tää sun koosloa tänne väliin. Ja sitten me otetaan nyt tähän kanteen sitä potkua pikkasen. Sen takia, että mä haluan näyttää, että se ei tarvi sitä ketsuppia välttämättä aina, mutta joku pitää olla siinä ja sitä ei tarvi olla niinku liikaa ollenkaan. Mutta siinä kannessa pitää olla joku maku. Tonne väliin, niin tää on helpompi. Kuola on tullut suuhun. Joo, kieltämättä on niin hirveä nälkä. Kiitos. Joo, mä voin pyöräyttää samalla sitten jonkun pikku Kiitos. saaden vielä, ole hyvä. Oi, tää tuoksuu niin hyvälle. Älä vielä. Kiitos. No niin, olkaa hyvä. Haluan nähdä sun reaktiota ensin. Vai yhtä aikaa? Yhtä aikaa. Okei. Okay. Okei. Okei. Tää on todella hyvä. Tää on tosi hyvä. Ja se juttu siinä on se, että mä halusin, että te huomaatte, että miten se pihvi On todella oikeesti hyvä. pysyy niin kuin mehukkaana siellä. Kun monesti kun syödään burgeria, vaikka se on jauhelihapihvi, niin sit se on tehty liian kypsäksi, se on aika kova siellä sisällä. Et se ei ole semmonen, ja täytyy muistaa, että hampurilaisethan oikeesti on niin kuin alun perin sandwicheja niin kuin maailmalla, missä on ollut täyte. Ja sen takia sen pitäisi olla niin kuin pehmeä ja kuohkea sen sisuksen siellä. Tää on Hessu todella hyvä. Ja siis Mä olisin tosi halunnut, että mä olisin pystynyt sanoa, että tää on ihan skeidaa, että duunaa mulle lihasta, mutta tää on tosi hyvä. Mut jos sulle olisi vaan tupsahtanut tämmönen eteen ihan niinku vaan hampparina, niin olisitko tunnistanut, että ei ole lihaa? En olisi tunnistanut kyllä. Harmi, että sä et ottanut minttua, vai tykkäätkö mintusta? Tykkään. Tää sopii ihan pirun hyvin, en olisi ikinä osannut laittaa hampparia. No niin, sit puhuttiin jälkkäristä. Mä en tiedä, että ootteko te faneja, mutta mä ajattelin, että tehdään crème brûlée, klassikko. Mä en ole varmaan enkin syönyt. Etkö? Okei. Musta tuntuu, että... Crème brûléessähän on tärkeä juttu se, että siinä on hyvät raaka-aineet, sit siihen poltetaan, pahdetaan sokeri tuohon pintaan. Sitten se voi olla ihan sellainen naturellina, tai niin kuin me tänään laitetaan vaan vähän marjoja siihen päälle. Mutta miksi mä halusin teille sen näyttää, niin syy on tässä. Me voidaan käyttää ei-maitotuotteita myöskin korvaamaan ja tekemään silti klassisia hyviä jälkkäreitä. Mä pystyn sen vielä hyväksyä, että sä et ole nähnyt Pretty Womania, mutta sen, että sä et ole crème bruleeta koskaan Missä maistanut. mä olisin sitä maistanut? Ravintolassa. Mä oon Keravalta, ei mä oo käynyt niin hienossa ravintolassa, missä tarjottaisiin. Nopeasti poltetaan toi sokeri ja sokerihan on kidettä, eiks niin? Niin se silloin tekee tähän tämmöisen kristallisen pinnan tähän päälle. Ei toi näyttää siistiltä. Tätä ei ole siis tarkoitus kuumentaa millään tavalla itse tätä jälkkäriä, vaan se on pelkästään, missä puhutaan, niin on tää pinta, mitä tässä niinku laitetaan. Me lisäillään vähän pikkasen tänne näin marjoja. Ei sen enempää tarvi muuta olla. Jotkut laittaa jäätelöä tänne Oi. ja hirveän monessa paikassa siihen laittaa joku sorbet-pallo vielä korostamaan sitä, että siihen tulee se kylmän ja lämpimän niinku ero. No mä oon siis crème bruleen suurkuluttaja, joten mulla on antaa tähän nyt niinku vertailukohde. Oi. Okei. Ui. Tämähän on herkkuu. Tämähän on ihan herkkuu, hei. Tämähän on ihan herkullista, hei. 10 pistettä ja papupäivä. Siis en pystyisi tätäkään erottaa niin kuin maidollisesta crème bruleesta. Aivan joo. Todella hyvän makuinen. On. Mut menis ravintolassa sulla läpi muutaman mohiton jälkeen? Ilman mohittojakin. Harvemmin semmoista tapahtuu, mutta menis. Menis. Hieno. No mut kiva. Ja hei, kiitos kun tulitte. Ihan superiin ja oli kiva jutella ja nähdä pitkästä aikaa. Kuin myös, kiitos. Oli Kiitos. hyvät ruuat. Oli. Yllätit kyllä.
nyt positiivisesti. Mä tiesin, että sä oot hyvä, mutta en mä tiennyt, että niin kun, mulla oli ennakko-odotuksia, mutta ne on nyt näiden osalta niin poistunut. No niin, kiitos. mahtavaa. Hei, kiitos. Oli kiva nähdä. Hei, kiitos tästä. Kiva, moi moi. No niin, mä oon viereen maata.